Hyvät ystävät ja tapahtuman osanottajat, minulla on ilo tervehtiä teitä Epilepsialiiton hallituksen ja omasta puolestani. Valitettavasti en nyt itse pääse mukaan tapahtumaan. Haluan toivottaa teille erittäin virkistävää, elämänmyönteistä ja voimannuttavaa viikonloppua. Hyvät ystävät, Epilepsialiitto omalta osaltaan pyrkii vaikuttamaan harvinaisten sairauksien hoitamiseen ja on mukana tiiviisti sosiaali- ja terveysministeriön harvinaisten sairauksien ohjelmatyössä. Harvinainen sairaus sen osalta, joka kohtaa sen, on täyttä totta. Ei ole merkitystä sillä, onko se harvinainen vai yleinen, vaan ihminen tarvitsee siihen apua. Siksi tarvitaan tutkimusta, tarvitaan osaamista, tarvitaan tietoa, jotta osataan toimia oikeaan aikaan ja vaikuttavasti. Hyvät ystävät, on erittäin tärkeä tällainen viikonloppu, jossa erityisesti korostuu vertaistuen merkitys. Pystytään jakamaan kokemuksia sekä iloista että suruista. Pystytään jakamaan kokemuksia siitä, miten eri elämäntilanteissa on selvitty eteenpäin. Pystytään jakamaan sitä, mitkä on ne keinot, jolla on pystytty tarttumaan vaikeissakin tilanteissa elämän reunasta kiinni. Vertaistuen merkitystä ei voi liikaa korostaa. Epilepsialiitto omalta osaltaan vahvasti pyrkii vaikuttamaan siitä, että epilepsiaan liittyvää tutkimustyötä tulisi nykyistä enemmän, jotta tämän löytyisi entistä enemmän keinoja puuttua tämän taudin oireisiin, hoitamiseen ja siihen, että ihmiset jaksavat paremmin. Omalta osaltaan myös se vaikuttaa merkittävästi siihen, että tähän sairauteen liittyviä ennakkoluuloja pystytään hälventämään. Moni pystyy sairaudesta huolimatta elämään avun saatuaan, jatkuvaa apua saadessaan verrattain täysipainoista elämää. Hyvät ystävät, minä toivotan teille erittäin virkistävää ja elämänmyönteistä viikonloppua.